Nyt on pakko antaa vähän noottia. Tästä löytyy tämmönen leiripaikka ja pieni sananen jokamiehen oikeuksista. Tää ympäristö, mikä tässä on, niin aika hirveän näköistä on, että ei ole kyllä mukava tämmöisille paikoille tulla. Moikka! Mä oon Jani ja tässä videosarjassa sukelletaan erämaahan, kalastuksen, vaeltamisen ja retkeilyn kiehtovaan maailmaan. Tässä jaksossa puhutaan niinkin seksikkäästä aiheesta kuin lainsäädäntö, eli aiheena on jokaisen oikeudet sekä Suomessa että muissa Pohjoismaissa. Jokainen on varmaan kuullut joka miehen oikeuksista, tai nykyään jokaisen oikeuksista. Jokaisen oikeudet on siitä mahtava asia, että se mahdollistaa monipuolisen liikkumisen suomalaisissa metsissä ja erämaissa. Mutta vaikka jokaisen oikeudet mahdollistavat paljon kivoja ja mielenkiintoisia asioita, niin niihin kuuluu myös paljon rajoituksia. Siksi on ensimmäiseksi ihan hyvä kerrata, mitä nuo jokaisen oikeudet ovat ja mitä rajoituksia niihin kuuluu. Tässä jokaisen oikeudet, jotka löytyvät Metsähallituksen luonto.fi-sivulta. Jokaisen oikeuksilla tarkoitetaan jokaisen oikeutta käyttää luontoa siitä riippumatta, kuka omistaa alueen tai on sen haltija. Luonnon käyttämisen jokaisen oikeuksien sallimissa rajoissa ei siis tarvita maanomistajan lupaa, eikä oikeuksien käyttämisessä tarvitse maksaa mitään. Jokaisen oikeudella toimiminen ei saa aiheuttaa vähäistä suurempaa haittaa maanomistajalle, maankäytölle tai luonnolle. Luonnonsuojelualueella, kuten kansallispuistossa, jokaisen oikeudet eivät ole sellaisenaan voimassa. Ja sitten itse ne jokaisen oikeudet. Jokaisen oikeudella saat liikkua jalan, hiihtään, pyöräillen luonnossa, kuten metsissä, luonnon niityillä ja vesistöissä. Ratsastaa maastoa vahingoittamatta, oleskella ja yöpyä tilapäisesti alueella, jolla liikkuminenkin on sallittua. Poimia luonnonmarjoja, sieniä ja rauhoittamattomia kasvia. Veneillä, uida ja kulkea jäällä. Onkia ja pilkkiä. Onkiminen ja pilkkiminen on kielletty joissakin vesistöissä. Ja sitten se mielenkiintoisin osa jokaisen oikeuksista, mitä jokaisen oikeuksien puitteissa ei saa tehdä. Jokaisen oikeudella et saa haitata maanomistajan maankäyttöä, kulkea pihamailla, istutuksilla tai viljelyksessä olevilla pelloilla, kaataa tai vahingoittaa kasvavia puita, ottaa kuivunutta tai kaatunutta puuta, ottaa sammalta tai jäkälää, tehdä avotulta toisen maalle, häiritä kotirauhaa esimerkiksi leiriyttämällä liian lähelle asumuksia tai meluamalla, roskata ympäristöä, ajaa moottoriajoneuvolla maastossa, häiritä tai vahingoittaa lintujen pesiä ja poikasia, häiritä eläimiä, kalastaa ja metsästää ilman asianomaisia lupia, päästää koiraa yleiselle uimarannalle, lasten leikkipaikalle varatulle alueelle, kunnostetulle ladulle tai urheilukentälle, pitää koiraa kytkemättömänä taajama-alueella, kuntopolulla tai toisen alueella, pitää koiraa kytkemättömänä 1.3.–19.2. välisenä aikana, joitain poikkeuksia lukuun ottamatta. Semmoista. Enemmän oli rajoitteita kuin niitä asioita, mitä saa tehdä tietenkin. Mutta tartutaan tässä pari lauseeseen, jotka ovat retkeilijälle erityisen mielenkiintoisia. Eli jokaisen oikeudella et saa kaataa tai vahingoittaa kasvavia puita, ottaa kuivunutta tai kaatunutta puuta, tehdä avotulta toisen maalle. Käytännössä nämä lauseet kieltävät monessa paikassa nuotion ja jopa risukeittomen käytön. Ja jos lakia oikein tiukasti tulkitsee, niin makkaratikun tekeminenkin saattaa olla ympäristörikos, ellei ole maanomistajan lupaa. Mutta ottamatta kantaa siihen sen enempää, onko tämä laki järkevää tai liian tiukka, niin saattaa olla, että jokaisen oikeudet ovat Suomen rikotuin laki, tai ainakin yksi rikotuimmista. Mutta jätetään tähän. Tästä aiheesta voi keskustella tuolla alhaalla, jos intoa riittää. Jokaisen oikeuksien lisäksi kannattaa toki käyttää omaa järkeään ja noudattaa myös hyviä tapoja, esimerkiksi nuotiopaikoilla ja autiotuvissa. Eli omat roskat kannattaa tuoda aina pois sieltä ja nuotiopaikkoja ei kannata tehdä yhtään lisää, eli voi käyttää niitä vanhoja nuotiopohjia. Ja jos intoa riittää, niin voi myös tuoda pois niitä muiden jättämiä roskia. Kannattaa muistaa, että me ollaan siellä erämaassa itsekin vieraana ja käyttäytyy aina sen mukaan.
Kaikkia kiinnostavia ohjeita ei löydy jokaisen oikeuksista, vaan Metsähallituksen sivuilta löytyy myös tulentekoon ja maanpuun ottamiseen tarkoitettua tietoa. Mä luen tässä muutaman otteen, mikä löytyy metsä.fi-sivuilta. Maastossa liikuttaessa on suositeltavaa käyttää mieluummin retkikeitintä kuin avotulta. Avotulta tehtäessä tulee käyttää merkittyjä ja huollettuja tulentekopaikkoja aina, kun se on mahdollista. Tulenteko muualla kuin siihen osoitetulla paikalla vaatii maanomistajan luvan. Metsähallitus on päätöksellään antanut yleisen luvan tulentekoon maastossa valtion mailla Lapissa, Pohjois-Pohjanmaalla, Kainuussa sekä Pohjois-Karjalassa. Tulentekoon voi käyttää maassa olevia kuivia oksia, risuja ja pieniä juurakoita. Mikäli alle puolen kilometrin sisällä on huollettu tulipaikka, täytyy tulistelun tapahtua siellä. Luonnonsuojelualueella, jolla on laadittu hoito- ja käyttösuunnitelma tai annettu järjestyssääntö, noudatetaan tulenteossa sitä, mitä näihin suunnitelmiin ja sääntöihin on linjattu. Esimerkiksi useimmissa kansallispuistossa tulenteko on sallittu vain huolletuilla tulentekopaikoilla. Paikat on merkitty retkeilykarttoihin. Rajoitusosilla tulenteko ei ole sallittua. Avotulen teko on kielletty myös silloin, kun olosuhteet kuivuuden, kovan tuulen tai muun syyn takia ovat sellaiset, että metsäpalovaara on ilmeinen. Edellä mainitut rajoitukset koskevat kaikkia avoimia tulentekopaikkoja. Metsäpalovaroituksen aikana tulen voi kuitenkin tehdä tupion ja keittokatosten hormillisiin tulisijoihin. Eli pikkasen erilaista tietoa oli kuin jokaisen oikeuksissa. Eli on meillä onneksi pikkasen toivoa meillä eräilijöilläkin. Tässä tärkeä info oli, että Metsähallitus on päätöksellään antanut yleisen luvan tulentekoon maastossa valtionmailla Lapissa, Pohjois-Pohjanmaalla, Kainuussa sekä Pohjois-Karjalassa. Tulentekoon voi käyttää maassa olevia kuivia oksia, risuja ja pieniä juurikoita. Onneksi laki ei ole vielä ihan täysin kokonaan onnistunut taittamaan yksinäisen retkeilijän niskaa. Eli jotain kivaa siellä metsässä kuitenkin voi vielä tehdä. Mutta miten jokaisen oikeudet toimivat muissa Pohjoismaissa? Muissa Pohjoismaissa on myös hienoja erämaita, joita ei kannata unohtaa. Metsähallituksen luonto.fi-sivulta löytyy myös tietoa Norjan ja Ruotsin jokaisen oikeuksista. Siellä sanotaan seuraavaa. Ruotsissa tulenteko kuuluu jokaisen oikeuteen, mutta kunnat tai lääninhallitukset voivat kuitenkin kieltää tulenteon metsäpalovaroituksen aikana. Norjassa avotulenteko on sallittu muualla paitsi metsäalueella ja muulla viljelemättömällä maalla 15.4.–15.9. välisenä aikana. Pohjoismaissa on siitä mukava retkeillä, että raja voi ylittää missä vain, kunhan mukana ei ole mitään tullattavaa. Koiran kanssa liikkuvan on kuitenkin muistettava, että koiran vienti Ruotsiin tai Norjaan on tarkoin säädelty. Norjassa koira on pidettävä kytkettynä 1.4.–28. välisenä aikana. Ja Ruotsin pohjoisiin kansallispuistoihin saa koiria tuoda vain talvikuukausina ja kytkettynä. Siinä oli tietoa lainsäädännöstä retkeilijän kannalta. Lisää kannattaa lukea luontoon.fi ja metsä.fi-sivulta. Kannattaa aina silloin tällöin käydä tarkistamassa, mitä sinne on kirjattu, sillä laki saattaa aina muuttua yllättäen ja pyytämättä. Kalastajan kannalta laki on hieman monimutkaisempaa, sillä erilaisia kalastusalueita ja kalojen kokoon liittyviä sääntöjä on paljon ja lupiakin on jo johonkin paikkoihin joskus vähän vaikea löytää. Mutta se on ensi kerran aihe. Ensi kerralla puhutaan kalastajan lainsäädännöstä. Laki on uuvuttava aihe. Hatun nosto niille, jotka jakso tänne asti. Ensi kerralla siis kalastuksesta ja kalastusluvista ja niin poispäin. Ja palataan asiaan. Kiitos. Moikka.